No niin, Opti TV-haastattelussa yksi PM-valmentajista, Jonas Krogell. Terve. Kiitos. Moi. Millä mielellä PM-valmentajaksi Tanskaan lähdössä kisoihin? Hyvillä mielin. Suomen joukko on vahva joukko tänä vuonna. Paljon loistavia purjehtijoita ja hienoja yksilöitä. Ja tiiminä me tehdään hyvää työtä ja olen innokkaana lähdössä mukaan. Joo. Minkälainen sulla on oma purjehdustausta? Aloitin optimistiololla niin kuin moni muukin. 14-vuotiaana olin liian iso siihen ja siirryin sitten laser standardiin ja Optarilla niin olin 2 PM-kisoissa mukana. Okay. Ja sitten laserilla rupesin treenaamaan vähän enemmän ja kävin myös kiertämässä maailmancuppeja ja EM-kisoja ja paljon tuli myös menestystä Suomessa. Joo. No miten sitten toi valmentajakokemus? Valmentajana niin aloitin ESF:llä. Siellä oli kesäleirejä Erika Bäckströmin ja Mekki Kosterin kanssa noin reilu 15 vuotta sitten aloiteltiin. Ja sitten kun muutin Turkuun, mä olin noin 3 kesää ESF:llä. Turussa sitten Zoom-valmentajana, laservalmentajana ja nykyään Airisto Segelsällskapilla Opti-valmentajana. Meillä on yhteinen kisatiimi nyt Tepsin ja ASS:n kanssa, niin Turun ranking budjetti yhteistiimillä. Joo. Onko sä ollut aikaisemmin maajoukkueen valmentajana vai onko nyt ensimmäinen? On ollut PM-kisoissa silloin kun oli Turussa, siitä on jo aikaa ja sit mä on myös ollut Junnu EM-kisoissa laserradiaalilla ja vähän liiton hommia EM-eurokuppia ja semmoista. Elikkä ihan uusi kokemus ei ole? Ei, että kansainvälistä kokemusta löytyy sekä valmennus että kilpataustalla. Kyllä. No milloin sä oot viimeksi purjehtinut itse Optarilla? Se oli varmaan, kun oli Tepsillä tämmönen isä- ja äitipurjehdus, niin coachit kutsuttiin mukaan. Ja pisteellä hävisin, koska otin vettä sisään veneeseen, että muuten mä kyllä voitin paljon lähtejä. No niin. Kaikki lähdet laskettiin mukaan. Joo. No miten teitä on neljä valmentaja lähdössä, niin onko ne ennestään tuttuja sulle jo, Eerika, Laura ja Heidi vai? Kyllä, varsinkin Heidi ja Eerika, kun ollaan alun perin samasta seurasta ja Lauran kanssa myös tehnyt yhteistyötä ja ollut samoissa valmentajakoulutuksissa. Niin, hyvin mieli lähdössä mukaan ja suunnitelmissa on, että jaetaan joukkue-purjehtijat 4 osaan ja yhdellä valmentajalla sit vastuu, että pystyy tarkemmin seuraamaan sitä. Eli se on sitten 10 per nuppi. Näin on. Kyllä. No, mitkä on odotukset sitten tuolta PM-kisoista? Kyllä, lähdetään jatkamaan sitä menestystä, mitä viime vuonna Kantvikissa tuli. Niitä kärkisijoja lähdetään hakemaan ja se on realistinen tavoite. Joo. Ok, kiitos haastattelussa. Tsemppiä Tanskaan ja tsemppiä huomiseen kisaan tällä HSS:llä. Jatketaan vielä huomenna. Kiitoksia. Kiitos.